Hyvää iltaa. Täällähän sitä isyysloma alkaa olla loppu suoralla torstaina sitten työhommiin. Ja keskiviikkona sitten tehdään spesiaali. Timeline. Timeline on keskiviikossa. Silloin minä vedän suurströmmingin ja toukat naamariin ja kaikki on iloisia. Semmoisen voisin vielä kysyä, että haluatteko, että minä teen sen oikealla tavalla, eli se purkki aukastaa veden alla. Ja sitten laitan ne filleet leivän päälle, vai haluatteko, että aukaisen purkin siinä näin ja siitä sitten laitan leivän, että kumminko, että aukaistaanko veden alla vai ilmassa. Oksennusrefleksihän siitä tullaan välittömästi, koska se paskan haju tullaan nokkaan, mutta sillä tavalla se voisi olla mahdollista syödä se koko homma, jos sen aukaisisi veden alla, niin se ei se hirveä paska. No en minä tiedä, auttako se mitään, se on paskaa, mitä paskaa. Mulla ei siis paskaa, mutta se on niin paskaa. No, mutta yksi on siellä YouTubessa on semmoinen syöjä, kun oliko se nyt Jesse Pynnönen? Muistankohan minä nyt oikein Pynnösen Jesse, se taas olla se syömämies. Sehän veteli sitä liemettiin nuomarani. Itse asiassa se Pynnösen Jesse aikoo syö vissiin 20 nakamoria, eikun noita morukaskorpioni. On se Jesse Pynnönen. Tuolla näkyy. Niin. Tuo kaveri, niin se teillä on vaikka mitään ruokaa, käykö hän kahtomassa, niin se vetelee hirveät meidät ruokkoja. Niin 20 aikaa syö noita morukaskorppia. Minä olen syönyt 10 nakamoritsia, niin minä sanon, että ei kun 20, niin. Kyllä morukaskorppi, joo, kyllä minä muistin oikein. Niin minä olen syönyt 10 nakamoritsia, niin minä sanon, että jos se vettää 20 morukata tuo Jesse, niin eihän se, niin kuin nakamoritsikin, niin kun sitä toleranssia kun kasvattaa, niin pystyyhän niitä syömään vaikka 40. Mutta se ei ole mitään, mutta se sitten se tuska sitten jälkeen, mahakivut. Mulla kesti vuorokauden yli se polte maha, niin kuin mahakouristelut. Ja sitten kun se persin kautta tullut pihalle, niin siinä ne on ne pahimmat. Se itse syönti ei ole niin paha, että kun sitä toleranssia kun kasvattaa, niin kyllähän sitä kyllä sen kestää. Se, ei se tulisuus ole, mutta ne sitten ne jälkeen, että morukakki on sen verran tujua tavarata, että en tiedä mitä se maha, että miten se Jesse on sen suunniteltu, mutta siinähän se näkyy sitten. Mutta se on kova juttu. Itse olen jättänyt ne tulisen syynet pois, että minä en jaksanut ennen niitä mahakipuja ja sitten paskannut on niitä persireikä tulessa aina monta päivää, niin jätin sitten kokonaan pois. Niin. Ja tässä muuta. Huomenna minä lähden sitten auto-ostoon, eli toinen auto, eli vaimolle mennään sitten tuo pösö, sillä saa lapsia kuskata ja neuvolassa käve ja sun muuten, sehän on 7 paikkainen ja 30 000 ajoin alle vuodessa minä sille. Ja eikä sähkövikoja ollut yhtä, vaikka niitä piti olla ihan helvetisti, sähkövikoja ja kaikkea vikoja, mitä sillä nyt aina luetellaan, kun auto ostaa, niin. Mutta ei ollut mitään ongelmia, kuluvia osia vaan on. Jotta niitä näitä koiranluita ja mitä siihen tullut vaihdettua, mutta ei niinku sen kummasempia ollut. Ja huomenna lähden hakemaan sitten, eli minä ostan dieselfarkun, pakettiautos rekisteröidyn dieselfarkun merkkiä. En kerro, mutta sen verran voin sanoa, että ei ole mikään merkki, ei ole Pema, ei ole se kuuluisa Pemaari. Se ei ole Mersu. Eikä se ole mikään näistä, se ei ole Opeli, sehän mulla on ollut Volkswagen, se ei oo. Pösö, se ei oo. Vaan nyt minä otan taas uuden merkin. Tiedättekö miksi? Koska minä voin. Ja sitten minä taas kuulen, sitten kun minä taas teen videon sitä, niin sitten minä taas kuulen, että miksi sinä tuomasit, sinä on tätä ja tätä ja tätä ja sinä näitä vikoja ja näitä vikoja. Ja joka kerta kun on nämä arviot annettu niistä autosta, mitä minä ostanut, niin kaikki on mennyt päin vittu. Siis ne arviot. Kukka ei ole ikinä ollut oikeassa, niin se, että mutta se nyt kuuluu siihen, että kun toinen tykkää siitä ja toinen tästä, niin pakkohan se on jokainen. Niin, miten se nyt sanoo. Mutta näin, joka tapauksessa huomenna sitten lähden hakemaan. Että huomennahan se leviää sitten. Jos sattuu ehkä illan kantturassa, että mikä se on. Ja. Eihän siinä sen kummasempia.
Täällä minä alushousut jalassa vain köpsyttelen. Perinteiset alushousut, pitkät alushousut jalassa, nämä on minun vaimon suosikkihousut. Tykkään näistä, kun minä nämä jalassa illalla täällä olen. Ja tuota, näin nikkästi. Mutta tämmöistä se elämä on. Elämä tässä porskuttaa ja lapset nukkuu ja näin. Mutta ei tässä tämän kummasempia pientä tunnelmat ja keskiviikkona tosiaan veettää sitten paskaa naamariin ja todennäköisesti oksennettaa sun muuta paskaa. Koska minähän en kestä paskahajua, valitettavasti. Mutta kun tämä antoi siitä mielipitte, että aikaisin kun minä sen vesisankossa, siis veden alla sen purkin, niin ja koetetta sitten, että saisinko minä syötyä sen setin, jos sitä ei tulisi niin paljon sitä paskahajua nokkaa. Mutta ihan miten vaan haluat, ääni on teille. Mutta ei mulla tämän kummasempia. Huomenna lähettää auto hakemaan ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tää.